Tervetuloa Siviilipalokeskuksen terveysklinikalle. Hei, olen Leena Ulsen ja toimin täällä Siviilipalokeskuksen terveysklinikalla terveydenhoitajana ja vastaavana hoitajana. Meitä on täällä klinikalla 3 hoitajaa työssä ja hoidamme näitä terveystarkastuksia palveluskelpoisuuden arviointia varten. Siviilipalvelusvelvolliset aloittavat koulutus 4 viikon pituisella koulutusjaksolla, jonka aikana terveystarkastukset tehdään ja niihin kuuluu hoitajan tarkastuksen lisäksi lääkärin tarkastus. Tarkastukset pohjautuu niihin esitietolomakkeihin, jotka velvolliset on jo lähettänyt etukäteen tänne klinikalle. Ja nyt kun eletään näitä poikkeusaikoja, niin tarkastukset tehdään niin, että hoitaja soittaa puhelimitse ja lääkärin tarkastus tehdään videoyhteydellä. Meidän hoitajien ja lääkärien lisäksi täällä terveysklinikalla työskentelee psykiatrinen sairaanhoitaja Tarja Tervo ja hän on täällä tavattavissa keskiviikkoisin ja torstaisin ja nyt ottaa vastaan puhelimitse, mutta sitten kun poikkeusolot on ohi, niin ihan fyysisesti pääsee hänen vastaanotolle myös, että mielialaa, mielenterveyteen ja muihinkin liittyvissä asioissa ajan hänelle saa meidän hoitajien kautta varattua. Hei! Mä olen sairaanhoitaja Sanna Kallioinen ja työskentelen täällä Siviilipalveluskeskuksen terveysklinikalla. Terveystarkastuksen lisäksi meillä tehdään myös akuuttisairaanhoitoa silloin, kun siviilipalvelusvelvolliset ovat koulutusjaksolla Siviilipalveluskeskuksessa. Sairaanhoidon vastaanoton lisäksi ja terveystarkastuksen lisäksi meillä on tavattavissa myös lääkäriajanvarauksella tai mahdollisesti myös etäyhteydellä. Toimimme myös työterveyshoitona silloin, kun siviilipalvelusvelvollinen suorittaa työjaksoa siviilipalveluskeskuksella. Tarvittaessa annamme myös neuvontaa muutenkin terveyteen liittyvissä asioissa ja ohjaamme eteenpäin oikeille hoitaville tahoille ja opastamme terveydenhuollossa.